Ja vasenta pumppaa Ulrich. Tämä kuudes erä on nyt sitten hieman tapahtumaköyhempi, minuutti vielä jäljellä. Ottelun kulku on sama. Glencoffey Johnson pyrkii lähelle ja Thomas Ulrich vetäytyy, passailee ja etsii tuolle tyrmäävälle oikealleen tilaa. Saksalaisyleisö alkaa myös lämmetä ja kannustaa berliiniläistä Ulrichia, joka putoaa sitten saman tien Glenn Johnsonin oikean käden vastaiskusta yllättäen pötkölleen. Pystyy varmasti kyllä jatkamaan vielä. Kehätuomari laskee pystystä 8 ja nyt onkin sitten Thomas Ulrichilla tukalat paikat. Ammattilaisuuden ensimmäinen luvunotto ja lisää tulee. Johnson tulee hulluna päälle. 1, 2, 3 lyöntiä. Lyöntejä sataa ja Ulrichin täytyy tehdä jotain. Ei. Hän putoaa uudestaan. Ja kehätuomari laskee jälleen. Ulrich pyörittelee siinä päätään. Yllätys roikkuu ilmassa. Ja juuri ennen kuin kongi soi, kehätuomari laskee reilusti 10. Ja Glencoffey Johnson voittaa. Vastoin kaikkia ennakko-odotuksia hän voittaa Thomas Ulrichin teknisellä tyrmäyksellä. Tai ei todellakaan millään teknisellä, vaan tyrmäyksellä. Knockout. 10 ja ulos. Ja amerikkalais-jamaikalainen näyttää itse olevan kaikkein vähiten yllättynyt. Kaikki hänen avustajansa hyppyvät siinä hulluna ja tuulettelevat, mutta Johnson tyylikkäästi vaan kumartaa sitten saksalaisille. Ja näin. Hänestä tulee IBF-liiton uusi raskaan keskisarjan Intercontinental mestari. 38. voitto ammattilaisena, 7 tappiota ja Thomas Ulrich sanoo siinä promoottori Koolille, että tämän oli häpeällinen katastrofi. Scheisse. Das hier ist ein Katastrophe, hän sanoo, ja mitäpä muuta tästä voisi sanoakaan. Tässä tulee sitten ottelu loppu vielä. Scheisse, huutaa Ulrich. 2, 3 lyöntiä, 4, 5, 6. Vielä yksi vasen yläkoukku. Hyvin lopettaa Glencoffey Johnson tämän ottelun. Katsokaa tämä viimeinen vasen yläkoukku. Niitä tulee useampia sieltä. Ensimmäinen, toinen, kolmas ja vielä kerran. Ja siellä pötköttää Thomas Ulrich, joka kärsii ammattilaisuransa ensimmäisen tappion. Berliiniläisyleisö antaa oikeutetut ja reilut aplodit miehelle, joka tyrmäsi heidän suosikkinsa. Thomas Ulrich ei oikein vieläkään usko, mitä on tapahtunut. Hänet on lyöty ottelukyvyttömäksi. Thank you for the opportunity. Appreciate it. Ja Glencoffey Johnson kävi vain kiittämässä mahdollisuudesta. Thank you for the opportunity. Mukavan tuntuinen herrasmies tämä Glenn Johnson. Tämmöistä tää on. Kukapa olisi uskonut, että Glencoffey Johnsonin käsi nousee voiton merkiksi. Tyrmäys 6. erässä ja 6. erää jäi jäljelle 1 sekunti.
perinteinen saksalainen seppele. Ja vielä nämä ottelun loppuhetket. Ja me menemme tämän otteen jälkeen pienelle katkolle ja sitten singahdamme takaisin Bayamoniin, Puerto Ricoon, jossa illan seuraava MM-ottelu.